Juodaan viinaa, laulaa Raisa tuossa. Miten sun Arno, kuinka paljon sä oot laulanut Hectorin biisiä? Juodaan viinaa, tullaan viisaammiksi. Eipä ole tullut laulettua kyllä sitä, koska en ole laulumiehiä ollut silloinkaan, kun on ollut juomamiehiä. Mutta miten se on ollut sitten viinanjuonti sinulle, että onko se ollut sitä viisasten miesten viisasta juomaa vai mitä se on ollut aikoinaan? No mun oma alkoholin käyttö oli sellaista juhlajuomista ainakin pääosaksi, että iloisia iltoja ja kuplivia keskusteluja ja semmoisia nosteisia iltoja. Mutta kyllä mä sitten jossain vaiheessa huomasin, että alkaa ne viinan varjopuoletkin painaa vaassa aika paljon. Oikeastaan mä huomasin, että yksi viinan hyvä puoli on se, että siinä on niin paljon huonoja puolia. Että jossain vaiheessa tyhmempikin rupeaa miettimään, että onkohan tässä enää pitemmän päälle mitään järkeä. No vähän taustaa sen verran, että todellakin viime vuoden toukokuussa 36-vuotis syntymäpäivän seuraavana aamuna, niin teit sen päätöksen, että nyt taitaa loppua Arno Cotron juomishommat. Itse asiassa se ei tainnut ihan seuraava aamu olla, mutta siinä muutaman päivän sisällä kyllä. Sinänsä oikein hienot ja kivat juhlat ja niistä jäi hyvä tunnelma, mutta mä jotenkin havahduin siihen alkoholikeskeisen elämäntavan päättömyyteen. Että se ei pitemmän päälle oikein kanna. Ja oikeastaan tulin miettineeksi niitä alkoholin ristiriitoja ja paradokseja, että itse asiassa mäkin join mielihyvän vuoksi. Mutta loppujen lopuksi, jos ajattelee sitä kokonaistasetta krapuloineen ja jälkitiloineen, niin itse asiassa tässä raittiissa elämäntavassa on sitä mielihyvää paljon enemmän. Että oikeastaan mä oon raitissa samoista syistä, joista mä aikoinaan joinkin. Ja tässä on mun mielestä yksi semmoinen alkoholin käytön lopettamisen yksi hyvä keino, että ihminen ei tosta vaan muutu, eikä se voi nopeasti motiivejansa muuttaa. Mutta jos valjastaa niitä samoja tarpeita ja samaa psykologiaa raittiuden taakse kuin mikä aikoinaan oli juomisen syynä, niin silloin voi onnistuakin. Esimerkiksi ihan niin, että on itsekkäistä syistä juomatta oman itsensä takia. Mulla ei ole mitään uskoon tulemisia eikä hengellisiä heräämisiä. Mä oon ihan muista syistä onnistunut lopettamaan. Mutta sulla oli kuitenkin, siis onhan se aika iso muutos, koska sä oot sanonut niin, että sä olit ystävies kanssa jatkuvassa myrkytystilassa. Ja se oli sun elämässä kuitenkin se, että sun kaverit joi ja sä joit ja se olisi koko sosiaalinen verkosto rakentui alkoholin varaan tietyllä tavalla. Jonkinlaisesta rehellisyydestähän se lähtee, raitistuminen. Et mä havahduin tosiaan siihen tilanteeseen, että aina kun tapaa ystäviä, niin jos ei nyt ihan heti, niin ainakin jossain vaiheessa istutaan lasin kanssa. Liiassa alkoholin käytössä on kysymys mun mielestä paljon elämäntapasairaudesta. Eli yhtäkkiä huomaa, että nekin ajat, joina ei juo, on ei-juomista. Ja että kuinka paljon alkaa hiljalleen ajatus kiertyä alkoholin ympärille. Suunnitellaan seuraavia juominkeja ja muistellaan edellisiä, tai sitten ollaan vahvasti ei-juomisen tilassa. No miten sä sitten nyt näet sen sitten, että yhtä lailla eikö sä nytkin ole siinä ei-juomisen tilassa? Että joudut sä ajattelemaan sitä usein, että en todellakaan juo tänään enkä huomenna? Alkuvaiheessa ajattelin hirveästi itseäni sen ei-juomisen kautta ja tilanteita ja miten siitä ja siitä selviää, miten jonkun illan selättää ilman viinaa. Mutta sitten hiljalleen se alkaa muuttua tottumukseksi. Mä uskon, että tottumus ja rutiinit on just näitä raittiudessa pitäviä voimia. Samalla tavalla kuin ihminen tottuu hiljalleen siihen, että sillä on aina lasi nokan alla, niin se myös tottuu siihen, että se ei juo. Sille tottumukselle pitää antaa vain mahdollisuus syntyä. Ja se ei synny kuukaudessa, näistä kun monet harrastaa ne tipattomia kuukausia ja tämmöisiä, että se mun uskoakseni ei siinä ajassa ehdi syntyä. Että se vaatii pitemmän aikaa. Mulla kesti monta kuukautta ennen kuin alkoi hellittää se ajatus, että tämä ilta on ei-juomisen ilta. No kuinka usein sulla on sitten semmoinen surullinen olo sitten, kun sulla on kuitenkin hyviäkin muistoja tästä viini-illoista ystävien kanssa, oli oikein mukavaa kilistellä lasia. Eikö sulla ole joskus kaipuuta sitten näihin kivoihin aikoihin? On. Ja niistä on lämpimät ja hienot muistot. Ja yksi siis raitistuminen edellyttää rehellisyyttä
Ja yksi rehellisyyden tuntomerkki on myös se, että tunnustaa viinan hyvät puolet. Siis ne on hienoja iltoja ollut. Mutta mä uskon, että ne on jossain määrin kadotettu paratiisi. Ei niihin ole enää paluuta, vaikka nyt alkaisi juoda. Ja mä itse asiassa uskon, että vähän samalla tavalla kuin yhdellä illalla on tietty kaari, että on riemukas nousuhumala ja humalan laki ja lakipiste ja sitten vähemmän riemukkaat laskuhumalan tunnelmat, niin mä uskon tähän, että elämän mittaan on vähän samantapainen kehityskulku, että 20 tai 25 hybriset illat kuuluu siihen aikaan. Sitten humalat huononee iän myötä, että paluuta niihin voitollisiin tunnelmiin, jotka joskus kultaisella 80-luvun lopulla oli, tai 90-luvulla, niin paluuta niihin ei ole. Eli alkoholin paratiisi on se, että se on katoava aina luonteeltaan. Kuten paratiisit useinkin. No mitä sä sitten ajattelet siitä, että nyt aika monet ovat ilmoittautuneet ihan samalla tavalla kuin sinä, että nyt sitten laitetaan korke kiinni. Tosin aika monet ovat sanoneet, että ollaan vuosi juomatta ja tehdään tämmöinen miehuskoe sitten tästä juomattomuudesta. Tuosta herää vähän ristiriitaisia tunteina, mutta mä en usko toisaalta tuommoiseen kalenterimagiikkaan. Tai ainakin omalta osaltani siitä on huonoja kokemuksia, että yrittää olla esimerkiksi kuukauden juomatta tai 2 kuukautta tai rakentaa jotain kaavoja, että viikossa saa olla esimerkiksi korkeintaan 3 päivää joina juo tai kellonaikoja tai jotain tämmöistä. Ne ei ainakaan mun kokemukseni mukaan toimi. Kokeilitte itse semmoisia jossakin välissä? Olen kokeillut kaiken näköisiä tällaisia ja niiden vaikutus lähinnä on mun mielestä se, että ne energisoi tätä vihollista. Että jos aktiivisesti torjuu jotain asiaa, niin se vaan saa voimaa siitä. Ja itse asiassa, että jos on hampaat tirvessä kuukauden juomatta, niin sen kuukauden jälkeen se hyvinkin sitten lähtee vaan entistä ehompana liikkeelle. Että se raittiudessahan ei ole kysymys pelkästään siitä, että lopettaa viinanjuonnin, vaan se on elämän asenteessa tapahtuva muutos. Ja jos elämän asenteessa ei tapahdu muutosta, niin raittius ei kestä. No kerropa sitten, että mitä muutoksia on tapahtunut henkilölle Arno Kotro tämän raittiuden jälkeen? Sä oot antanut ymmärtää, raittiuden aikana. Niin. Raittiuden aikana, niin. No paljonkin. Musta tuntuu, että se elämäntapa, jossa juo paljon alkoholia ja istuu kapakoissa, on jonkinlaista aikuisuuden väistelemistä. Mä oon ilokseni pannut merkille, että nyt tämän raittiuden aikana ja sen seurauksena mä oon, no en tiedä, aikuistuminen on ehkä väärä sana, mutta jonkinlaista vastuunottoa esimerkiksi on alkanut olla ilmassa. Sanoppa vielä ihan lopuksi semmoinen, että koetko sä olevasi vähemmän itsekeskeinen nykyään? Usein sanotaan, että alkoholi tekee ihmisistä semmoisia, että ne vaan ajattelee vaan itseensä, minä. Toi on mun mielestä erittäin tärkeä pointti. Yksi syy kanssa, minkä takia halusin lopettaa alkoholin käytön, on se, että mä huomasin itsessäni ja muissa ne persoonan muutokset. Että runsaasti alkoholia käyttävät ihmiset on usein hyvin samantyyppisiä mun kokemuksen mukaan. Lyhytjännitteisiä, itsekeskeisiä, kärsimättömiä. Ja raittius on jonkinlaista itsekasvatusta. Se on just sitä, että hiljalleen alkaa se oma elämänpiiri laajeta oman nautinnon ja oman navan tuijottamisesta vähän laajemmaksi. Kyllä mä luulen, että se on aika hyvää terapiaa se raittius tässäkin suhteessa. Selviä. Tämän Arnon raittiuspallopuheen jälkeen lopetetaan ja jatketaan Juhani Seppäsen ja Arto Virtasen kanssa.